sen alla lokkien parvet nään nyt taas sulapalla. On hiljainen maa, tulikin uinahtaa, onneni on vain kuunnella Jumalaa. On hiljainen maa, tulikin uinahtaa, onneni on vain kuunnella Jumalaa. Tahtoisin nousta myös mä valkoisin siiviin, sinehen taivahan ja näköpiiriin. Pois kaipailen niin, luoksesi taivaisiin, katseeni luo. Sun silmisi rakkaisin. Pois kaipailen niin, luoksesi taivaisin. Katseni luon sun silmisi rakkaisin. Voisinpa olla vain kuin kukista pieni. Osaani tyytyen, niin rauhaisin mielin. Niin tyynesti vain kulkea taivaltain, tietäen sen, oot päivittäin voimana. Rauhan maahan luokse Jeesukseni, mun johtaa valkukaita päältä maan. Mua vaikka ahdistukset täällä kohtaa, saan katsoa mä kohti Golgataa. Siel voitto saatu ruhtinasta maailman, sen valta pois on nyt ja ainiaan. Nyt rauhan maahan arvoituksen tavoin, mä täältä kangastuksen näen vaan. Mut ihmeellisen armosi saan luottaa, niin pelastaa mun kurjan syntisen. Oi pyhä henki, kirkasta nyt meille sen armon ihmeellisen salaisuus. Thank you.
se kutsuu. Te tänne tulkaa isän siunaamat. Mä teille ikuisen voin levon antaa ja vapahtaa myös synnin kahleista. Annettu uhri Golgatalla kerran, se riittää nyt ja myöskin ainiaan. Meillä on tänä iltana vieraana heijastimessa lähetyssaarnaaja Seppo Kostamo. On mieluista pitää häntä täällä ja lausunkin sinut, Seppo, tervetulleeksi heijastin ohjelmaan. Ensinnäkin haluaisin kysyä, että mistä päin Suomea sinä olet kotoisin? Syntynyt Uukuniemellä ja sitten minä asunut Uudellamaalla Sipoossa Helsingin läheisyydessä. Siis kotipaikkasi ei enää kuulu Suomeen, vaan rajan toiselle puolelle. Venäjällä. Se on Venäjällä. Etkä ole myöhemmin käynyt siellä? En ole kodissa käynyt, mutta siellä Viipurissa ja Leningradissa vierailin. Jaha. Milloin sinä tulit Kanadaan? Sitä on nyt yli 13 vuotta, tuli syksyllä, kun ensimmäisen kerran Kanadaan saapuin. Ja olet Kanadan kansalainen? En ole kuin emigrantti. Olet emigrantti vielä. Sinä olet asunut täällä Syysetmerissä, kauniissa kaupungissamme. Milloin ja kuinka kauan? Siitä on 12 vuotta, kun tulin tänne ja sitten olimme useampia vuosia. Ja meidän Markku poikahan täällä syntyi sitten myös sen jälkeen, kun avioidui. Jaha. Nyt sinun tittelisi on lähetyssaarnaaja. Milloin sinä koit, että sinä haluat lähteä lähetystyöhön? Olin aivan nuori, kun meidän eräs lähettimme Sikkimissä kuoli vesionnettomuudessa, ja silloin lehdestä luin hänen kuolin ilmoituksen. Siinä oli sitten sana myös, että kukahan täyttänee tämän paikan. Niin silloin polvistuin penkin ääreen 12-vuotiaana poikana ja sanoin, Herra, jos sinulla on joskus minulle käyttöä, minä olen tässä. Ja siitä alkoi valmistautuminen Jumalan valtakunnan työhön, saarnaajakoulu ja erilaiset muut kurssit. Ja niin sitten 5 vuotta sitten aloimme työn. Aivan. Seppo Kostamo on ollut viimeiset kuinka monta vuotta? Sinä olet 2 työkautta ollut. Yhden työkauden varsinaisesti ollut Nepalissa. Lähes 5 vuotta matkoineen. Ja tämä Nepali on kuningaskunta Himalajalla. Asukkaita oli vuonna 1960 ainoastaan noin vähän yli 9 miljoonaa, mutta nyt siellä on jo 14 miljoonaa, aivan, sinä mainitsit. Miljoonaa. Ja tämä Nepali on korkeitten vuorien maa, muun muassa Mount Everest on täällä Nepalissa, tai ainakin aivan siinä rajalla. Sanoisitko jotain tämän Nepalin maastosta? No, Nepalihan on pieni maa, kuningaskunta, itsessään puolet Suomen maan pinta-alasta. Mutta jossa hyvin pieni osa on sitä Intiasta jatkuvaa tasankoa, joka hyvin pian sitten nousee jyrkiksi vuoriksi ja laaksoiksi. Ja tämä Himalajan vuorijono valkoisine huippuineenhan juuri sisältyy ja keskittyy Nepalin pohjoisosaan ja Nepalin rajojen sisäpuolelle suurimmalta osalta. Tämä Nepali on Intian ja Kiinan aivan siinä välissä. Aivan. Eikö? Onko yhteyttä Kiinaan tänä päivänä minkäänlaista? No nythän, kun Nepalia rakennetaan kaikkialta maailmasta, myös kiinalaiset ja neuvostoliittolaiset ja intialaiset, ja niin myös omalta osaltaan Kiinakin rakentaa sitä teitten ja muuten sosiaalisten avun turvi. Maastosta johtuen, niin matkan tekohan siellä on erittäin hidasta.
Sinä mainitsit jotakin, että siellä paljon kävellään ja se on noin 20-30 kilometriä päivässä vain. Aivan. Silloin täytyy kyllä pistää jalkaa jalan eteen hyvinkin nopeasti, sillä maasto on niin paljon erilainen. Korkeat vuoret, jälleen ylös ja jälleen alas. Varmasti mielenkiintoinen maa. Minkälainen väestö asuu Nepalissa? No, Nepalihan koostuu yli 100 pienestä kuningaskunnasta, itsenäisistä hallintojärjestyksistä, jotka ovat sitten koottu yhdeksi kuningaskunnaksi, jota nyt kutsutaan Nepaliksi. Ja näin ollen siellä on myös monta erilaista ryhmää ja eri kieliryhmää, mutta nykyisin virallisena kielenä on nepali. Onko suomalaisen vaikea oppia tämä nepalin kieli? Suomalaiselle ei varsinaisesti hyvin vaikeata ole, mutta kyllä siinä täytyy hyvin ahkerasti työtä tehdä oppiakseen tuon kielen täydellisesti ja että se hyödyttäisi, että sillä voisi julistaa ja todistaa. Aivan. Minkälainen elinkeino on Nepalissa? Millä ihmiset siellä toimeen tulevat? Nepalihan on varsinaisesti maanviljelysmaa, pienine terasseineen, ja riisin viljelys, se on tärkein elinkeinona tänä päivänä. Siellä saa riisipurroa muullankin kuin jouluna. Joo, se oli kyllä erikoista ja siihen kyllä on totuteltava oikein teon taholta. Muuten se ei oikein tunnu maistua. Merkitseekö se sitä, että te syötte joka päivä riisiä? Se on jokapäiväinen ateria. Ja siihen päälle pannaan sellaista hyvin, hyvin voimakkaasti maustettua lientä, että se aivan suuta polttaa. Jaha. No se pitää täysin työkuntoisena, tämä riisi. Kyllä meillä sitten on työntekijöistä riippuen. Meillä on siellä omat puutarhamme, joissa me sitten kasvatamme vihanneksia ja saamme myös lihaa joskus kylästä. Tuli mainittua tässä, että Nepali on kuningaskunta. Sanoisitko jotakin tämän Nepalin hallinnosta? Se on aivan itsenäinen kuningaskunta ja itsehallintoinen, joka kuningashan on hindumaailmassa myös Jumala. Ja näin ollen hyvin suuresti kunnioitettu, jota jopa palvottu. Ja näin myös hän on hyvinkin voimakas tahtoinen hallitsija. Haluaisin kysyä, että minkälainen yhteiskuntajärjestys siellä on tänä päivänä? Hän monissa maissa yhteiskuntajärjestys aivan kuin horjuu. Nuoriso menee reunasta reunaan ja ei laitkaan enää pysty ihmistä oikein pitämään oikealla tiellä. Miten on Nepalissa? Kyllä varmasti se sielläkin samanlaiset liikkeet ja tuulet puhaltavat, mutta kyllä tähän asti se on ollut hyvin itse riittoinen siinä mielessä, että ei siellä paljon mellakoita ole ollut. Jaha. Mutta kyllähän nykyisin jo nuoriso ja myös pienessä määrissä kommunismi ja muut saavat aikaan monenlaisiakin pieniä mellakon yrityksiä ja sellaisia mielenosoituksia, mutta kun on kuningaskunta ja tällainen itsehallinnollinen järjestelmä, niin juuri sinäkin aikana, kun olimme siellä, niin lakia muutettiin sen mukaan, kun se hyväksi nähtiin. Sehän on tämän päivän ilmiö yleensä. Joo, sehän on oikein vanhan profeetan sana ja Raamatun sana, että laitkin he muuttavat. Yeah. That's right. Sinä et ole mennyt sinne Nepaliin turistina, etkä katselemaan maisemia ja tutustumaan kansaan, vaan lähetystyöhön. Ja nyt kysyisin, minkälaista on lähetystyö Nepalissa? Millä tavalla se tapahtuu ja mitä siellä on tapahtunut lähetystyön kautta? Nythän on kysymyksessä hindu- ja buddha-valtakunta, jossa tämä on ollut vuosisatojen hyvinkin voimakas uskontokunta, hinduism. Ja nyt vasta vain 25 vuotta sitten, kun se avautui lähetykselle ja
yleensäkin länsimaalliselle vaikutusvallalle, niin näen siinä vain suuren jumalallisen järjestelmän ja Jumalan työn. Hinduism tänä päivänä alkaa murentua hyvinkin paljon ja välinpitämättömyys valtaa. Ja näen juuri tätä silloin Jumalan tieksi ja Jumalan ajaksi. Nythän yhdistynyt lähetys toimii Nepalissa, toiminut 25 vuotta. Ja sinne päästään vain maan sisälle koulutuksen ja sairaanhoidon ja teknisen työn puitteissa. Mutta on pantu selväksi meidän päämäärämme, mikä se on. Evankeliumin julistaminen ja työn tekeminen. Ja eri puolelle maata perustetaan sairaaloita, joita ei ole ollut muuta kuin Katmandussa pienessä määrin. Opetetaan henkilökuntaa, sairaalatyöntekijöitä, sairaanhoitajia. Meillä on sairaanhoitajakoulut. Ja kun Nepalin lähetys meni, niin siellä ei ollut edes koulujärjestelmää. Sinä mainitsit, että kun olit Suomessa, menit Nepalista Suomeen, niin siellä erään luterilaisen papin kanssa keskustelit Nepalin työstä. Ja tämä pappi oli saanut sellaisen käsityksen, että Nepali on kuin tähti lähetystyössä. Mitä tämä merkitsee? Niin, nythän lähetys koostuu 14 eri maasta ja 36 eri seurakunnasta ja erilaisista seurakunnista. Ja näin ollen me kaikki teemme työtä siellä yhdessä Jumalan valtakunnan työn hyväksi. Emme perusta kukaan omia seurakuntiamme, vaan siellä on yksi raamatullinen seurakunta, ja joka toimii osittain ikään kuin maanalaisena, sillä siellähän ei ole uskonnon vapautta, joka myös merkitsee monille kristityille vankeutta ja poistoa ja hylkyä omasta suvusta, kylästä ja kastista. Me emme yleensä halua numeroida lähetystyötä emmekä Jumalan valtakunnan työtä, mutta ehkä jonkunlaisen tuollaisen lukumäärän voisit sanoa, että kuinka paljon on uudesti syntyneitä kristittyjä Nepalissa tänään. Nythän Nepalin seurakunta on hyvin palava seurakunta, ja juuri sain kirjeen sieltä, että Itä-Nepalissa on syntynyt suuri herätys, ja vaikea lukumäärä on sanoa, mutta kun lähdin Nepalista, he mainitsivat 2000. Kiitämme Jumalaa näistä lähetystyön tuloksista, ja on ilo, että olet saanut olla mukana siellä työssä ja saat mennä vielä uudelleenkin. Milloin aiot palata? Palata vielä, jos Herra suo, niin ensi vuoden puolella johonkin aikaan. Siunaamme sinua matkalle. Ennen kuin meidän aikamme tässä loppuu, niin annan sinulle tilaisuuden sanoa jotakin, mitä itse nyt koet ja haluat heijastin katselijoille. Ole hyvä. Niin, lähetyshän työ on meidän kaikkien työ. Se ei ole lähettäjän työ eikä lähettäjien työ, vaan yhteistyössä. Sillä kukaan ei voi lähteä, jos ei ole lähettäjiä. Ja me emme voi tehdä työtä, jolle ei ole rukoilevia seurakuntia, yksinäisiä kristittyjä Jumalan lapsia, jotka rukoilevat lähetystyön puolesta. Ja näin yhdessä silloin työ menee eteenpäin. Ja voimme olla silloin kuin Kristuksen tuoksuja. Kun Israelissa nuorempana vuoden elin, niin oli hyvin puhuttelevaa siellä, kun sadeaika kuivan ajan jälkeen tuli, niin silloin jopa pihamaalla kuivat kivetkin, kun ne olivat hyvin hauraita ja repelöisiä, niin puhkesivat kukkimaan. Sieltä kiven kolosta tuli kukka esiin, ihanan tuoksun levittäen ympäristönsä. Niin on ihmiset hindumaailmassakin, ne on kiviä, jotka lohkaistaan, niin kuin meidän itse kukin on lohkaistu tuolta maailman kallioista, jumalattomasta maailmasta,
kukkiaksemme ja tuoksuaksemme Kristustuoksua, ollaksemme Kristuskirjeitä. Ja niin on ilo nähdä myös Nepalinkin kohdalla, että siellä monia näitä Kristuskukkia puhkeaa Jumalan voimasta kukkimaan ja tuoksumaan. Ystäväni, tahdotan sinäkin olla tällainen Jumalan kukka, joka tuoksuu ympärillensä sitä Kristustuoksua. Anna Jumalan puhkaista tuo kukka kukkimaan omassa sydämessäsi. Me haluamme tässä lopuksi rukoilla Nepalin työn puolesta, eikö totta? Rakas taivaallinen Isä, siunaa sinä Nepalin kansaa. Anna tuon kansan kokea väkevä herätys, väkevä hengen vuodatus. Siunaa siellä jokainen lähetyssaarnaaja, jokainen hengellinen työntekijä. Kiitos, mitä olet tehnyt siellä ja kiitos, mitä tulet tulevaisuudessa tekemään. Siunaa veljeni, joka on vieraanamme tänä iltana. Kun hän lähtee takaisin, anna hänen olla siunaukseksi Nepalin kansalle. Siunaa jokainen heijastin katselija. Jeesuksen nimessä pyydämme tätä. Aamen. Kiitos Seppo vierailustasi heijastimessa. Ehkä meillä on joskus tilaisuus uudelleen näissä merkeissä palata. Kiitos. Täällä siis Seppo Kostamo tuonut meille terveisiä Nepalista. Thank you.
Pienistä istun vielä.
sieltä saa hoitaa. Evankeliumia Luukkaan evankeliumin toisesta luvusta. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta kävi käsky, että kaikki maailma oli verolle pantava. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kyreniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Ja kaikki menivät verolle pantaviksi kukin omaan kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ylös Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, jonka nimi on Betlehem. Hän kun oli Daavidin huonetta ja sukua, verolle pantavaksi Marian kihlattunsa kanssa, joka oli raskaana. Niin tapahtui heidän siellä ollessaan, että Marian synnyttämisen aika tuli. Ja hän synnytti pojan esikoisensa ja kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut sijaa majatalossa.
Ja sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Niin heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään. Ja he peljästyivät suuresti, mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikille kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra Daavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä, te löydätte lapsen kapaloituna ja seimessä makaamassa. Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä. Ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Ja kun enkelit olivat menneet paimenten luota taivaaseen, niin nämä puhuivat toisillensa, menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra meille ilmoitti. Ja he menivät kiiruhtaen ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Aamen. Kyllä jouluevankelmi on valtava. On paljon seikkoja, jotka liittyvät jouluun ja ne ilahduttavat ja riemuitsevat. Vielä meidänkin sydämissämme saavat ne riemuitsemaan ulkonaisissa seikoissa, mitä jouluun liittyy. Siellä saattaa olla hyvä sauna, hyvät jouluruuat, lahjat ja niin edelleen. Mutta joulun evankeliumi, jonka juuri kuulimme, on se taivaallinen ydin, jonka Jumala on antanut tänäkin jouluna siunataksensa meitä itse kutakin. Tämä jouluevankeliumi on niin valtava, että se riittää vielä vankilan ristikkoidenkin sisäpuolelle. Jumalan valtakunnan työssä paljon toiminut ja nyt jo iäiseen lepoon siirtynyt Arne Ylppö kertoi, miten hän julisti jouluevankeliumia Luukkaan evankeliumin toisen luvun johdolla kerran vankilassa. Se oli murheellinen äiti, joka oli riistänyt hengen lapseltansa. Ja vaikka hän sitten vuosien kuluessa olisi ulkonaisesti kuitannut tavallaan sen, minkä hän tehnyt oli, hän oli iäti kuitenkin sisäisesti vapaa. Mutta julistaessaan evankeliumia huomasi Arne Ylppö, mitenkä tuon naisen kasvot kirkastuivat äkkiä. Ja todeksi kävi, että hän sai katsoa vapauden täydelliseen lakiin, Jeesukseen Kristukseen, Jumalan joululahjaan, joka toi täydellisen vapauden vielä sellaisiinkin olosuhteisiin. Kiitos Jumalalle siitä. Monta kertaa Jumala on antanut ihmisen omaksi siunaukseksi ja uskon elämän vahvistukseksi taivaallisia näköaloja. Me luemme täältä Mooseksen ensimmäistä kirjeestä ja sieltä 28. luku ja 11. ja 12. sijae. Ja Jaakobista näin. Ja hän osui eräseen paikkaan, johon hän yöpyi, sillä aurinko oli laskenut. Ja hän otti sen paikan kivistä yhden, pani sen päänsä alaiseksi ja asettui nukkumaan siihen paikkaan. Niin hän näki unta ja katso, maapäällä oli asettu tikapuut, joiden pää ulottui taivaaseen. Katso, Jumalan enkelit kulkivat niitä myöten ylös ja alas. Tässä on varmasti Jumalan huone ja taivaan portti, sanoi Jaakob. Hän näki Jumalan enkelien, noita tikapuita, laskeutuvan ylös, taikka menevän ylös ja laskeutuvan alas. Jumala valvoi, että siunauksensa koitui Jaakobin hyväksi. Kiitos Jumalalle siitä, että tänä päivänä vielä nuo enkelit, jotka siellä paimenkedolla tuon valtavan virtensä veisasivat siellä, on todistus siitä, että Jumala valvoo hänen iankaikista työtänsä. Ja tämä kuuluu meille. Meille jokaiselle, jotka nytkin luemme ja kuulemme tätä joulun evankeliumia. Ja täällä sanotaankin, että teille. Ja profeetta Jesaja sanoo, lapsi on syntynyt meille, poika on meille annettu. Hänen harteilla on herraus. Kiitos Jumalalle, niin kauaksi kun ihmissukukuntia riittää täällä maan päällä ennen vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tuloa. Tämä sana kuuluu teille, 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 aina tähän hetkeen saakka. Ja me kaikki saamme sanoa myöskin meille, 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 tähän hetkeen saakka. Jeesus Kristus syntisten vapahtena, joulun lapsena syntyneenä,
riittää taivaalliseksi autuudeksi ja avuksi ja siunaukseksi. Ja tämä joulun evankeliumi on vielä niin läheinen, että se vielä siunaa minunkin vanhaa sydäntäni tässä, kun saan teille rakkaat kertoa tästä joulun evankeliumista. Ja kun me näin olemme Herran kasvojen edessä, niin me ymmärrämme myöskin sen, että Jumalalla on hyvä tahto meitä kohtaan. Kunnia olkoon Jumalalle korkeuksissa ja maan päällä rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Jumalan hyvä tahto riitti silloinkin, kun ei majatalossa ollut sijaa meidän vapahtajallemme syntyä, mutta hän syntyi tallin seimeen. Niin Jumalan hyvä tahto riitti, että niin moni sen jälkeen on pienissä olosuhteissa köyhänä saanut vastaanottaa tuon taivaallisen rikkauden. Sillä on kirjoitettu, että me hänen köyhyydestään rikastuisimme. Hän tuli meidän tähden köyhäksi, että me hänen köyhyydestänsä rikastuisimme. Ja tämä taivaallinen rikkaus, se on sisäistä laatua. Ei se tarkoita, että meillä niin mahdottoman suuria pankkitilejä tarvitseisi olla, tai suuria tiluksia, tai suuria porolaumoja tuolla Lapin tuntumassa, taikka niin edelleen. Mutta se tarkoittaa sitä, että me sinne sydämemme pieneen hehtaariin saamme taivaallisen kylvön, joulun ihanan sanoman, joka tänä päivänä vielä virvoittaa ja virkistää ja tuo sellaisen ihanan tunnemaailman myöskin. Kyllä siinä tunnettakin riittää tuossa joulun evankeliumissa ja kaikessa taivaallisessa sanomassa. Kyllä siinä riittää niin, että ei missään ole niin lystiä niin hyvä olla kuin joulun vapahtajan läheisyydessä ja hänen läheisyydessään, joka sitten kulki Golgatalle meidän edestämme, meidän tähtemme. Minun tähteen hän naulittiin. Kuolla ristillä oi hän, eestäni soi. Minun ja sinun tähtesi ja tähteni hänet siellä ristiin naulittiin. Niin menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mitä tapahtunut on ja minkä Herra meille ilmoitti. Ei se ole mikään sattumanvaraisuus, että olisikohan mennään nyt käymään siellä Betlehemissä ja katsotaan, että mitähän nuo enkelit oikein, onko siinä mitään perää. Vaan he sanovat näin, mitä tapahtunut on ja minkä Herra meille ilmoitti. Sillä varma on sen sanan ja vastaanottamista kaikin puolin ansaitseva, että Kristus Jeesus on tullut maailmaan syntisiä pelastamaan, joista suurinkin voi pelastua. Ja ei rakkaus jäänyt vaan tunteisiin, eikä se jäänyt vaan ajatelmiin, vaan niin rakasti Jumala toimien, että hän antoi ainokaisen poikansa, että kuka ikinä häneen uskoo, ei hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ja tämä joulun sanoma on totisesti sellainen, että se poistaa ja vie kaiken pelon pois. Älä pelkää, Maria, paimenet, älkää peljäty. Katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tullut kaikille kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, Kristus Herra, Daavidin kaupungista. Me ylistämme ja kiitämme suurta Jumalaamme, auttajamme ja vapahtajamme, joulun Herraa. Olemme autuaita ja iloisia. Aamen. Kiitos.
Thank you.
äiti. Päivä sinun päiväs on tää ainut sunnuntai. Siksi ollos tänään huoleton tää yksi päivä vain. Kukat kauniit tuoksullaan, kiitoksen sulle suo. Jota muulloin milloinkaan en tiedoksesi tuo. Sun rakkautes äiti on suurinta päällä maan. Sen määrä aivan loputon on aina antamaan. Tervetimme sua, äiti kointainen, kaiken hyvän estä kiittäen. Sano kenttään, kukkaset, sano kenttään, olut kukkaset, isä taivaan. Tähtöset, sano kennon luonut tähtöset, isä taivahan. Sano kennon luonut lintyset, sano kennon luonut lintyset, isä taivahan. Sano kennon luonut sun ja mun, sun ja mun. Kukkaset metsän puut on hänen elisyyttä ja suhelle. Minä antan hälle pienen sydämen. Sirko, pääsky, peipot ja linnut muut. Kerron kaikki kukkaset metsän puut on hänen elisyyttä ja suhelle. Minä annan hälle pienen sydämen. Kukka, niin suloinen, palvella pois.
kutsuu ja kukkasen pilnimen. Joka pervosen nimeltä kutsuu ja kukkasen kauneimman laulun isot. Voimme laulaa
sen uudestaan taas. Tahton lahjoittaa ilani, siksi kauneimman saat lauluni. Heitti kultaa, kerro mulle, missä taivas on. Tähtien kutulen puolen vaan. Pilven päällä, voiko sinne mennä, äiti oi. Sano mulle, missä taivas on. Mielelläni tahtoisin jo mennä taivaaseen. Siellä on aina ilo, ei oo siellä kyynelet. Äiti, ootko valmis, niin me matkustamme pois. Tähtiin tuonne puolen taivaaseen. Äiti, olen kuullut, että kun on syntinen, silloin ei voi päästä taivaaseen. Mutta että Jeesus antaa valkovaatteen, onko sulla äiti sellainen? Mielelläni tahtoisin jo mennä taivaaseen. Siellä on aina ilo, ei oo siinä kyynelet. Äiti, ootko valmis, niin me matkustamme pois. Tähtiin tuonne puolen taivaaseen. Miksi itket, äiti, pieni pyhe kyynel boy? Jos sä tahdot päästä taivaaseen, kun vain Jeesus antaa taivaan vaunut tänne oi, matkustamme sinne kauas pois. Mielelläni tahtoisin ja mennä taivaaseen. Siellä on aina ilo, ei oo siellä kyynelet. Äiti, ootko valmis, niin me matkustamme pois. Tähtiin tuonne puolen taivaaseen. Tien paikkaan armahan. Rauhallisen ihanan, jos on olla onnikas, elotini suojakas. Sepä koti kulta on, koti kallis verraton, eipä paikkaa ollenkaan.
tästi heitä. Jumalan rauhaa, rakkaat ystävät, tervetuloa Heijastin ohjelmamme pariin. Ja tänä aamuna haluamme toivottaa sydämestämme paljon, paljon onnea ja Jumalan siunausta kaikille äideille. On äitien päivä ja iloitsemme siitä, että saamme tänä päivänä sydämestämme osoittaa rakkauttamme äitejämme kohtaan. Take for granted the things that mothers do. They cook and sew and clean the house and do so much for you. Although we fail to tell them, we love them all the same. And now we try and honor them and lift high mother's name. Santa taivaan valuu tänne ai.
Hyvää äitienpäivää teille kaikki äidit ja isoäidit, jotka olette tämän Heijastin ruudun äärellä. Toivon, että teillä on ollut hyvä alku tässä äitien päivässä ja että se olisi sitä jatkuvasti. Haluan sydämestäni toivottaa teille Jumalan siunausta ja kaikkia hyvää, mitä me elämässämme niin lapsina kuin äiteinäkin tarvitsemme. Me tiedämme, että äitinä meillä on suuri vastuu. Meidän asemamme tässä yhteiskunnassa on äärimmäisen tärkeä. Jumala on antanut meille tehtävän, jonka hän myöskin toivoo, että me täyttäisimme. Kun mietimme omaa elämäämme ja ajattelemme äitiämme, niin uskon, että meidän kaikkien muistot, ajatukset palaavat sinne lapsuus kotiin. Sinnehän se äiti kuului. Siellähän hän oli meille erikoisin tärkeä. Muistan vielä, kun kävin keskikoulua ja sitten iltapäivisin ajelin polkupyörällä kotiin, niin minusta tuntui kamalalta, jos äiti ei ollut kotona. Äidin täytyi olla kotona, kun minä tulin koulusta kotiin, ja useimmiten hän sitä oli, koska me asuimme maalaistalossa ja äiti oli kotona silloin, jos ei nyt pellolla, mutta minä tiesin silloinkin, missä hän on. Tuntui hyvältä, että äiti oli kotona. Muistot äidin hymystä ja kaikesta, mitä hän antoi minulle, joskus itkuistakin. Muistan, että äitini ei koskaan huutanut. Hän ei koskaan lyönyt. Ja siksi minusta sanottiinkin pienenä, että minä olen Tintta-Liisa, koska olin vähän ilkeä, mutta isän kuoleman jälkeen äitini kai ei raskinut sitten minua edes piiskata, kun olin isän lempilapsi. Mutta kyllä tiesin, milloin olin murehdattanut äidin mielin. Äiti itki. Ja se oli paljon pahempaa kuin olisi ollut, että hän olisi ollut minulle vihainen. Ja silloin aina toivoi, että ei olisi tehnyt sitä eikä tuota, mikä todella saattoi äidin murheelliseksi. Muistan myöskin monet illat sen jälkeen, kun isä oli mennyt pois ja ei aina ollut niin helppoa. Tiedätte, että sotien jälkeen kaikkea oli vähän. Kaikkia oli vaikea saada. Ruoasta meillä ei ollut puutetta, mutta muuten elämä ei ollut helppoa. Mutta kun iltaisin sänkyyn kävimme, niin muistan, kun äitini aina sanoi, että Herra Jeesus Kristus, kiitos tästä päivästä. Hän kiitti Jumalaa kaikista, mitä sinä päivänä oli ollut. Ja minä tiesin, että äidilläni oli turva Jeesuksessa Kristuksessa, turva taivaan isässä, joka on leskien turva ja orpojen isä, niin kuin minä olen saanut sitten elämässäni huomata, kuinka Jumala on pitänyt huolta ja ollut kanssamme niin äidin kuin meidän kaikkien lastenkin. Minulla on eräs runo ja minä tiedän, että tämä runo on totta meidän useimpien kohdalla. Meillä on kuvia, sinulla on niin kuin minullakin siellä makuuhuoneessa, lipaston päällä tai missä tahansa. Meillä on rakkaimpiemme kuvia. Niitä, joita me kaipaamme ja niitä, joita me toivomisemme nähdä, joita jotkut emme enää tässä ajassa tapaa ollenkaan. Ja minä luen tämän runon. Tämä on Paavo Kajanderin kuva. Ja tämä kuuluu näin. Mun huoneessani seinällä on yksi kuva, halpa ja arvoton. Se siinä ollut on monta vuotta,
mutta aina ihailimme tuota. En tiedä, mi siinä viehättää, lumenko peittämä harmaa pää, vai surun uurtamat vaut nulko, vai silmäin lempeä loistet tuoko. En tiedä, mutta niin lämmin on sen läheisyyskuni auringon, ja onpa kuin hänen katsannastaan heloittaisi taivahan rauha vastaan. Ja kun mä katson niin vähittäin, herääpi muistoja mielessäin. Niin armahaita, niin ihanoita ja kaivatessani katkeroita. Mä pois menneen polvekseen, näen lapsuusmaailman riemuinen. Näen kynttilöitä ja joulupuita ja ystävyksiä hymysuita. Ja onpa kuin kuva elon sais ja mua hellästi katsahtais. Ja onpa kuin hänen katsannastaan heloittais taivahan rauha vastaan. Ja senhän vuoksi niin lämmin on sen läheisyys kuni auringon. Mut ken se ompi se armahainen, mun oma äitini on se vainen. Äiti merkitsee meille niin paljon. Äiti on meille elämän antaja. Mutta äitinäkin me tarvitsemme jotakin muuta. Mekin tarvitsemme elämää. Me tiedämme oman tehtävämme, paikkamme kotona ja monta kertaa niin sinusta kuin minustakin tuntuu, että emme aina ole onnistuneet täyttämään, tekemään sitä, mikä olisi ollut tehtävä. Mutta meille äideillekin on lohtu, on hyvä tietoisuus siitä, että meillekin on paikka, jossa meidät hyväksytään juuri semmoisena kuin olemme. Muistan siellä Suomessa, kun olimme Lapissa, erään äidin, jonka elämässä tuntui, että niin moni asia oli mennyt pieleen. Oli tullut avioero ja ainut poika oli todella harha teillä. Niin monet kerrat juopuneena kulki kotiin ja äiti sanoi, että missä minä tein väärin. Minä tiedän, että minä en lapselleni osoittanut taivaan tietä silloin, kun hän oli luonani. Ei meillä puhuttu Jumalasta, ei meillä rukoiltu, ei meillä luettu Raamattua. Ja tässäkö on sitten tulos? Ja hän syytti katkerasti itseään ja omia tekojaan. Mutta sitten eräänä päivänä hän löysi Jeesuksen. Hän sai rauhan ja hän sai anteeksi annon. Ja sen jälkeen me aloimme rukoilla tuon pojan puolesta. Ja rukoilemme vieläkin. Vieläkin hän kulkee siellä omilla teillään. Eikä ole palannut kotiinsakaan. Muuta kuin silloin tällöin samassa kunnossa kuin ennenkin. Ja tuo äiti sanoi, että enempi kuin koskaan, niin minä rakastan tuota poikaani. Ja vaikka minä tiedän, että kuinka sinä käy, kun minä otan hänet kotiin, niin minä en voi muuta kuin avata kodin ovet ja sanoa, että tule kotiin, tule kotiin. Ja siellä hän saa kokea, että äiti rakastaa häntä. Me rakastamme lapsiamme ja me toivomme heille parasta, mitä me ikinä voimme heille antaa. Niin ajallisesti, kuin minä toivon, että myöskin hengellisestikin. Tärkein perinte ei ole se, minkä me ajassa jätämme heille, vaan se, minkä me annamme heille eväksi tälle matkalle, elämän matkalle. Että me annamme oikeat suuntaviitat, oikeat oppaat, joita myöten he voivat kulkea elämän tietä. Ja me tiedämme, että parhaat oppaat löytyy Raamatusta, Jumalan sanasta, jossa on ohjeet meille kaikille, niin sinulle kuin minullekin, niin meille äideille kuin meidän lapsillemmekin. Ja olemme onnellisia, jos voimme ne toteuttaa, jos voimme ne ohjeet jättää lapsillemme. Ja jos et ole tehnyt sitä ennen tätä, ystäväni, äiti, toverini, sinä voit sen tehdä tänä päivänä. Tule Jeesuksen luo ja ota hänet vastaan omana vapahtajanasi, omana pelastajanasi, niin sinä
voit kertoa lapsillekin, mitä sinä olet löytänyt. Sinä voit neuvoa heille elämän tien, sen parhaan tien, ja kerran sitten yhdessä iloitaan taivaassa. Jumala siunatkoon teidän tämän päivänne. Siunatkoon, että tästä päivästä tulisi paras päivä teidän elämässänne. Tulisi onnellisin päivä, onnellisin äitienpäivä, mitä koskaan on ollut. Ja ystäväni, sen sinä voit itse saada aikaan itsellesi ottamalla vastaan Jeesuksen Kristuksen omaan elämääsi. Juuri nyt sano Jeesukselle, tule minun sydämeeni, ole minun Herrani, ole minun vapahtajani. Kiitos, että teet sen. Jumala siunatkoon teitä kaikkia. Thank you.
joskus olen ujo, arka hiljainen. Pelkää olla kanssa toisten ihmisten. Usein tuntuu, että pieni lapsonen varjohon ja aikuisten. Silloinkin voi Jeesus rakastaa, valtavasti lasta rakastaa. Katso pienen lapsen sydämen, ymmärtäen rakastain. Joskus olen äksy, ääripurinin, että äidin silmät kostu kyneliin. Kenestäkään tykkää, koskaan enää en, puistu näin purolautasen. Silloinkin mua Jeesus rakastaa, valtavasti lasta rakastaa. Katso pienen lapsen sydämen, ymmärtäen rakastain. Kiitos Herra äidistä. Kiitos Herra äidistä rakkaasta. Hän on kallein päällä maan. Kiitos äidin uskollisuudesta ja hellästä hoidosta. Hän johti mun varhain ristin luo. Ja mun neuvoja lapsena, ain kertomaan Herralle huolet nuo ja seuraamaan Jeesusta. Kiitos Herra äidistä rakkaasta. Siunaa äidit päällä maan. Ne, jotka ohjevat lapsensa, myös Jeesusta seuraamaan. Äiti jaskaa reitensä, keskellä hän aina muistaa rakkaitaan. Heidän vuoksi pitkiä päiviä hän ahertaa puuhissaan. Mut usein mä aina äidin näen, taas polvillaan rukoilevan. Niin usein mä ovelle hiljaa jään ja kuulen mua siunavan. Kiitos Herra äidistä rakkaasta. Siunaa äidit päällä maan. He että ohjaisivat lapsensa myös Jeesusta seuraamaan. Yeah.
Hoitelen pikku Veikkaa. Aurinko kun mulle kultia loi, heittelen kopeet keikkaa. Lintuset laulaa ja aallot soi, ilmassa ilo raikaa. Juoksemme kenttää kellettävää, valoisen vellon tarkkaan. Tuoltapa vastahan äiti käy, ottalla aurinko hohtaa. Muu ilo ei nyt ilolta näy, äiti kun meidät kohtaa. Auttaako se sua,
jos sä kaiken tällä saat. Kun sielusi voit viimein kadottaa. Kun sä käyt yli virran, käyt yksin. Kun sä käyt yli virran, kaikki jää. Ei oo sulla ystävä, rikkautesi tänne jää. Kun sä käyt yli virran, kaikki jää. Tauhan ja tuun, sain rauhan ja tuun, nyt tiedän sen. Hän rakastaa. Nyt kuljen hänen kanssaan. Ohti taivaahan maan. Ja laulasan imoiten alleluja. Kulken on teitä maailmaan. Kaukana elästäni. Jeesus rakastaa. Kun Jeesuksen löysin, kun Jeesuksen löysin, sain rauhan ja turvan, nyt tiedän sen. Hän rakastaa. Nyt kuljen hänen kanssaan, kohti taivaan maan, kohti taivaan maan, ja laulasan iloiten hallelujaa. Thank you.
Syntymämaasta, Suomesta,
tänne Atlannin taakse, uudelle mantereelle, uusiin olosuhteisiin. Me olemme siirtolaisia. Täällä me elämme, olemme ja vaikutamme. Mutta meidän juuremme ovat siellä syntymämaan kamaralla. Olemmehan me niitä repineet irti, mutta kuitenkin siellä niistä taitaa kuitenkin osa olla. Ja usein matkalla on niin, että siellä ajatuksissamme palaamme sinne syntymämaahan, niille syntymäseuduille, lapsuusmuistoihimme, elämän piiriin siellä ja näin täällä muistelemme sitä syntymämaata, kaunista Suomen maata, jossa olemme saaneet lapsuutemme, nuoruutemme vuodet viettää. Monien tiedotusvälineiden kautta me seuraamme elämää Suomessa, radion. Joskus voimme saada tiiviistä lehdistöstä tietoja siellä ja sitten myöskin saamme yhteyksiä sinne, kuka meistä kelaa mahdollisuuksia. Me haluamme piipahtaa siellä, viettää muutaman kauniin kesäisen viikon syntymämaassa ja näin saada kokea jälleen Suomen ihana kesä. Ja kellä ei ole mahdollisuuksia, niin täällä sitten, niin kuin sanoin, niin näin monien lehdistötietojen monien kautta näin seuraamme sitten elämää siellä syntymämaassa. Olemme hyvin iloisia myöskin, kun saamme vieraita sieltä, sukulaisia, ystäviä, tuttavia tänne meren taakse vierailemaan täällä uudella mantereella. Ja voi kuinka se lämmittää, niin sydäntä se on, niin tuulahdus sieltä syntymämaan kamaralta. Me täällä Kanadan siirtosuomalaisina kaipaamme tällaista yhteydenpitoa. Ja olemme todella iloisia, kun vieraita saapuu. Meillä täällä on Kanadassa hengellisessä työssä myöskin vierailuja eri seurakuntien hengellisten kotien keskellä. Ja tällä hetkellä tässä lähetyksessä meillä on vierailijana Vapaakirkon evankelista Hilja Aaltonen Suomesta, Tampereelta. Hän on Multialta syntyisin ja ollut evankeliumin työssä, Jumalan valtakunnan työssä 50 vuotta.